Ville Arima, toimin seuran puheenjohtajana, ollut tässä hommassa nyt jo 8 vuotta ja sen lisäksi mukana aika monissa rooleissa tässä seuratoiminnassa. Itse pelaan tuolla ikämiesjoukkueessa ja toimin siellä joukkuejohtajana ja samalla myös tuossa miesten joukkueen taustalla ollut aika monissa rooleissa mukana. No, kyllä mä sanoisin, että parasta tässä puheenjohtajan roolissa on se, että saa oikeastaan olla mukana mahdollistamassa tätä lasten ja nuorten ja oikeastaan kaiken ikäisten futisharrastusta. Et kyllä se semmoinen paikka on, missä oikeasti pääsee vaikuttaa siitä, mitä tämmöisessä jalkapalloseurassa tehdään. Ja käytännössä oikeastaan se, että pääsee kehittämään Suomi-futista, koska se on sellainen asia, joka on aika lähellä sydäntä ollut pitkään. Kyllä mun täytyy sanoa, että kyllä mä pidän tosi tärkeänä sitä yhteisöllisyyttä ja sitä, että nimenomaan seuratoiminnassa me tarvitaan tosi paljon ihmisiä tähän mukaan. Tämä on kuitenkin sinänsä järjestötoimintaa eikä mitään bisnestä, missä yritetään tahkoa voittoja, niin se yhteisöllisyys ja se yhdessä tekeminen, niin mä arvostan sen tässä niin kuin tosi korkealle. Toki on paljon muitakin tärkeitä arvoja, mutta nostetaan tässä nyt esiin tuo yhteisöllisyys. Tämä on hyvä kysymys, vaikea sanoa. Mä oon junnuna pelannut pitkään käsipalloa ja se oli tosi niin kuin mukava harrastus ja tykkäsin tosi paljon. En tiedä, jos olisi tullut silloin valittua, että jatkaa enemmän käsipalloa, niin olisiko siellä parissa sitten, mutta ehkä nykyisistä harrastuksista niin golfia tulee pelattua sen verran paljon, että ehkä sitten jollain lailla siellä olisi aktiivisemmin. No joo, varmaan se kaikki on alkanut 91 siitä, kun on tullut mukaan pelaamaan futista Malmin Palloseuraan, mutta hallitustoimintaan mä päädyin mukaan oikeastaan sitä kautta, että oli itse lopettelemassa vähän aktiivisempaa pelaamista ja Koskisen Sami, sen aikainen toiminnanjohtaja, kyseli sit mukaan hallitukseen. Oli vähän opiskelutaustaa, joka voisi tukea tätä hommaa ja sitä kautta sitten tuohon hallitukseen ja siellä sitten hommat laajentunut vuosien varrella. Tää on paha. Varmaan mä olisin joku koira. Eikö ne ole aika luotettavia ja kuitenkin sit innostuu monista asioista ja tulee kaikkien kanssa hyvin toimeen. Futismuistoja, no niitä on todella paljon. Ehkä täytyy sanoa, että ei varmaan pysty semmoista yhtä yksittäistä nostaa, mutta tosi hyvin jäänyt mieleen tuolta nuorempana kaikki erilaiset leirit ja turnaukset, missä käytiin ympäri Suomea ja joskus ulkomaillakin. Et ne on sieltä niin kuin junnuvuosilta jäänyt tosi hyvin mieleen. Ja sitten täytyy nostaa toi 2010 päästiin tuon meidän miesten edustusjoukkueen kanssa UEFA Regions Cupia Puolaa edustaa Suomea tähän tämmöiseen amatöörien UEFA Cupiin, niin se oli kyllä semmoinen viikko, mikä on jäänyt tosi hyvin mieleen ja se ei varmaan koskaan unohdu. Ehkä sitten tästä hallitustoiminnasta tai mitä tässä on niinku tapahtunut, niin toki toi Mosan Wembleyn käyttöönotto, kun se valmistui ja päästiin sinne pelaamaan, niin se on semmoinen asia, joka on isona juttuna jäänyt mieleen. Valencia. Nähdä tulevaisuuteen. Matti Härkönen. Varmaan melkein kaikki paitsi maalivahti, mutta sanotaan hyökkääjä. Viimeisellä minuutilla voittomaali. Niin paljon kuin jaksaa.